Morjesta, morjesta. Tervetuloa Espooseen Tapiolaan ja osoitteeseen Nallenpolku. Ja tässä tapauksessa Nallenpolku 4D. Mulla on tuolla ylhäällä ylimmässä kerroksessa tosi kiva 3 vuotta keittiö perheasunto tarjolla. Mä oon erilaisissa videoissa esitellyt tätä kohdetta sekä siellä sisällä läpikäyntivideo, esittelyvideo, että sitten matka tästä pihalta tuohon Otsolahteen. Ja nyt tässä videossa mä näytän sitten, että kuinka nopeata ja helppoa noin 10 minuuttia kestää, kun kävelen tästä tuohon Tapiolan keskustaan ainoaan ja metroasemalle. Eli semmoinen video nyt tarjolla. Kiitos kun tulit katsomaan. Käännän kameran ja liikkeelle. Se, keille tämä ei ole selvää eikä tuttu alue Tapiola, niin tämä rakennus, jota tässä näytin juuri äsken, niin on Tapiolan kirkko. Eli se löytyy tästä ihan Tapiolan keskustornin läheisyydestä ja perinteisen hotellin, taitaa olla tänä päivänä Socios Hotel Tapiola Garden, ehkä näin, mutta käännän kameran, niin näkyy kuvassa. Tämmöisenä Tapiola-intoilijana, niin voin sanoa, että jotenkin toi Tapiolan keskustorni on semmoinen, no se on itsellensähän tietynlainen juttu. Muistan, kun aloin olla siinä iässä, 87 ollaan meillä, ja sitten muutettu Pohjois-Tapiolan puolelle, ja silloin tuli täällä Tapiolassa paljon pyörittyä, niin ne oli näitä hurjia kasinovuosia, niin silloin siellä oli yläkerrassa disko, ja minäkin pääsin sinne joskus vähän silleen takaoven kautta, koska näin sanoo. Tässä tämä on Tapiola Garden. Original by Socios Hotels. Erittäin hyvä lounas muuten tarjolla siellä, että jos et ole kokeillut tai kokenut, niin kannattaa mennä kokeilemaan ja kokemaan. Keskustorni on hieno. Toi keskusallas on upea. Siinä on nyt vesi, mutta talvella sitten jää ja siellä on luistelurata. Se on yksi semmoinen uniikki juttu tässä Tapiolassa myöskin sitten talviaikaa. Ja se alkaa sitten jo tuossa syksyllä, koska se jo lokakuussa aukeaa. Kannattaa tulla luistelemaan. Ja tästä nyt sitten avautuu, niin näkyy noin uudet taskumattitalot tässä ainoan, voi sanoa, että ainoan päällä. Niin on kyllä upeita taloja ja toivottavasti pian saa siitä välitykseen kohteen. Se on ehdoton tavoite. Ja sattupa nyt 8. syyskuuta päivälle, niin äärimmäisen lämmin päivä. Siitä olisi päässyt tuosta alaovesta tuonne sisään ainoaan, mutta ja metrolle helpommin, mutta mä tykkään mennä täältä, kun mä oon innokas lukija ja tykkään käydä tuossa akateemisessa kirjakaupassa, niin aion mennä nytkin sinne vähän pieni huili sen kautta ja sitten kohta kävelen takaisin tuonne Nallenpolulle, niin näet vielä sitten uudessa videossa sen reitin. Mennään tällä kertaa sitten sieltä Otsolahden vierestä. Hei, kiitos, kun katsoit tämän videon ja jos toi Nallenpolun 68-4 3000 keittiö perheasunto kiinnostaa, niin ole yhteydessä. Palataan. Moi moi.